Nyt myy. Huikee. Noniin, moro moro. Pelipäivä tänään. Pelipäivä kyllä. Joo. Millä fiiliksillä? Ihan hyvä, ei mitään. Eilen oltiin valmistautumassa Jyväskylässä ja ihan hyvä fiilis. Mikä se oli se tyttö siellä kasinolla? Ei, mikä se oli? Puhan poikien juttuja vaan, ei ole olemassa. Okei. Paljon tulee tehoja tänne? En tiedä, jos kauden avauspistettä sais, niin olisi ihan tyytyväinen. Ei mitään ihmeempiä. Mikä oli, kun et ollut vielä avauksessa viime viikolla? Meillä oli omat futispelit vielä, kauden viimeinen peli oli vielä. Okei, ei ollut penkittämistä kyse? Ei ollut, ainakaan omasta mielestäni. Okei. En tiedä valmentajan mielipide. Okei. Onks Joel kovassa kunnossa? Joel on ihan älyttömässä tikissä uusilla kengillä. Pystyy tekemään ihan mitä vaan, dominoimaan koko kenttää. Aiotko ostaa tommoset kengät? Aika hyvän näköistä, mikä ette. Okei, ei muuta, palataan. Palataan, kiitos.